katsomoissa sitten on vähän hiljaisempaa. Joka tapauksessa kuitenkin VPS-fanitkin paikalle saapuneet pitämään ääntä. Ja näin saadaan tämä kamppailu käyntiin. Ja katsotaan siis joukkueiden kokoonpanot vielä kertaalleen. Vuorinenkin ihmettelee neljännelle erotuomarille tuota tilannetta. Mutta joka tapauksessa Ilvekselle eti tähän neljännelle minuutille ensimmäinen kulmapotku. Ja katsotaan, onnistuuko Ilves ensimmäisestä erikoistilanteesta jo iskemään. Siellä on paikka, mutta loppujen lopuksi menee maalin ohi. Useita miehiä oli siinä puskupaikassa, mutta loppujen lopuksi ei sitä maalia kohti saanut laitettua. Tässä vielä uusitana. Tuo äskeinen kulmapotku, hyvä kierteinen pallo se on, ja siellä on Tuko puskemassa, mutta ohi menee. Teemu Pukki kahteen kertaan onnistui maalinteossa. Ja nyt tulee paha virhe, ja nyt päästään tulemaan vauhdilla Järvinen, mikä ratkaisu laukoo, ja loistava on Meeritsin torjunta. Saa venytettyä vähän käsiä siihen väliin, ja ei onnistu Järvinen laittamaan palloa maaliin, ja siinä pahasti kyllä viitikolla pomppii tuo pallo. Tässä vielä uusintana, ja vähän saa sormenpäitä väliin, ja jälleen kerran mennään kulmalipulla. Ja näin Petri Viljanen tulee Engströmiltä, ja nyt tullaan 4-4 vastaan. Engströmin syöttö on kuitenkin heikko ja suojaa loppuun lopuksi pallon sivurajasta yli. Ja nopeasti haluaa laittaa palloa peliin. Siihen se taistellaan siihen keskelle, ja loppujen lopuksi sieltä pääsee Voutilainen tulemaan. Pelaa sinne keskelle, ja sitten siellä on tyhjää maalia jo edessä, ja omat pelaajatkin melkein siellä jo törmäilevät. Siellä oli Glennon paikka. Kyllä tuo toivottoman näköistä on, kun Glennon siellä yksin useamman Ilves-pelaajan ympäröimänä yrittää yksin taistella pallosta. Tuko taistelee itsensä sieltä ohi Lahdesta. Tuko pääsee tulemaan boksiin. Pääseekö laukomaan? Ei pääse. Mies menee siellä kumoon, ja nyt kyllä kotiyleisö raivostuu. Ei tule rangaistuspotkua, ja ei mielestänikään siinä tarpeeksi aihetta ollut. Siinä olisi voinut Tuko itse kokeilla sitä ratkaisua eikä mennä kumoon. Ei kuitenkaan tuo kokoinen jässäkkä kyllä noin helposti pitäisi kaatua. Olille hirveästi kerrottavaa ole. Ilvekselle nyt neljäs tasapeli peräkkäin. Ja näin Petri Viljanen viheltää tämän kamppailun päättyneeksi.